Olkaahan sitten kiltisti. Me tullaan ihan kohta kotiin, käykää siihen nukkumaan. Ai niin, ne laukku ja avaimet. Hei hei! Haju, haju! Hyvä, löytyykö? Onko siellä? Onko hyvä?
Juoksi pois, juoksi pois, juoksi. Sandy, tuli skuju, Sandy, tatsi, Sandy. Mene, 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 mene. Täällä, täällä. Mene, Sandy. Sandy. Nyt. Tuisku täällä, tuisku, tuisku, tuisku. Sandy. Sandy, Sandy. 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 Sandy.